Tänään on sunnuntai ja mulla oli tosi hyvä viikonloppu. Perjantaina mä näin mun parasta kaveria ja lauantaina mä pidin synttärit mun kavereitten kanssa. Se oli ihanaa. Ja tänään mä avasin mun kurssit. Eli teillä on nyt viikko aikaa käydä rekisteröitymässä mun kursseille. Ja mun lempijuttu mun kursseissa, miksi mun mielestä just sun pitäisi rekisteröityä mun kurssille, on se, että kaikki mun kursseilla on puhekielellä ja kirjakielellä. Eli jos sä haluat oppia puhekieltä, haluat oppia ymmärtää suomalaisia, mun kurssit on sua varten. Mut jos sä et halua, jos sä haluat oppia kirjakieltä, valmistautuu ykitestiin, mun kurssit on sulle myös. Mut sulla on nyt 7 päivää aikaa käydä rekisteröitymässä mun kurssille. Linkki löytyy biosta. Nähdään tunnilla!